kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me arvaillaan toinen yksi tuo aina. Mä tuon jollekin aina hepan ja sillä on silmät sidottuna. Eli arvaa hevonen mennyt vähän matkisaa Leistalli Ramboa, mutta se ei varmaan haittaa paljon. Niin eiköhän aloita. Kuka haluaisi aloittaa? Mä voin aloittaa. Okei. Eli Iida. Mä unohdettiin kertoa kaikki kisat. Tässä on Iida. Mä oon Siiri. Mä oon Moona. Mä oon Milla. Mä oon Griselda. Mä oon Kristiina. Mä oon Jemina. Au, sattuks? Ei. Eli kuka aloittaa? Mä voin aloittaa. Okei, sä voit mennä tonne varustehuoneeseen. Alina odottaa siellä ja vahtii, että sä et ota vahtia ja laittaa sulle semmosen siteen. Okei. No niin, laitetaan sulle tää side. Sitten, oota mä haen sen. Kuka hakee hepan? No, mähän voin hakea. Kenet mä valitsisin? Täällä on kyllä ne kisatallinkin hevoset vaihtoehtona. Mutta ne on tuolla toisessa tallissa. Rölliä, Keiraa, Nallea, Sheraa, Dominoa, Ristoa. En tiedä, alkaako mä ketään teistä. Ota sut, Domino. Alina, Iida saa tulla. Otitko se Dominon? Se on ihan hirveän helppo. En kyllä usko. Saattaa sekoittaa tyyliin. En nyt tiedä, vaikka Andelison. Andelison oli ihan sama. Mä käyn hakemassa sen, se ei varmaan näkyy mitään. No niin, tuu Iida. Siinä semmonen saneppa. Kuka tää ois? Saaks mä yhden kysymyksen ottaa? No joo. Haue. Saat. Onks tää pää vai kisatallista? Pää. No en mä sitten tiedä. Oiskuu. Ei sano kyllä mitään. Onks tää... Ketä tää päätallissa on? Joo, Dominolla on aina yksi ylimää. Toisella puolella on vähemmän ja toisella puolella enemmän. Tää on Domino. Tää on Domino. No kato. Jes mä sain sen. Ja täällähän saa tosiaan myös rangaistuksen. Mutta Annika on päättänyt ne rangaistukset. Meillä ei oo ämpäriä, mihin ne laput on kirjoitettu. Mä sain. Viipä Domino takas karsinaan. Joo. Kuka menee seukiksi? Mä voin. Mä otan tän. Nyt sä saat Iida valitse hepan. Mä käyn hakemaan kisatallista. No arvasin. Dupidapitipidu. Kenet mä otan? Kapu! Tuu tänne. Kapu. Tuu tänne, poika. Tuu tänne. Hyvä. Otanko sulle riimu? Laitetaan. Ai. Tuppa tällalle. Se otti kapun. Niinpä tietenkin. Kapu on Moona Hoitsu. Niin. Varmaan tietää. Arvaa tämänkin. Jep. Mä oon aivan varma, että Moona arvaa tän. Miksi te olette tällä tavalla? Moona arvaa tän 100 varma. No miten niin? Kapu on sen hoitohevonen. Mä luulin, että se oli Rölli. Kuka hakee sen? Niin päästä kaikki tähän. Ai saa. Mä voin vaikka hakea sen. Tuu. Missä se on? Oho.
Tää on iso. Vitsin hörhe. Saa sitä selkään mennä. Kuka kieltää? Hop. Ai, missä? Taaksepäin Moona. Harja tuntuu aivan liian tutulle. Tää ei oo muru. Onks tää normi vai kisatallista? Ei kerrota. Oikeesti. Onks tää rölli? Lukitsitko vastauksen? Lukitsen. Mä arvaan rölliä. No, kato. Olin aivan satavarma, että rölli vitsin kapuu. Kuka valitsi tän? Iida. Ai, sori Milla, anteeksi. Au. No, Milla voisi vie sen takaisin. Koipa mä voin. Nyt on rangaistuksen aika. Ei, onks pakko oikeesti? Mene tonne niin huutan Annika kertomaan se sulle. Annika! No, kerro mulle rangaistus. Se rangaistus mä voisin aikaan tehdä. Ei olisi mitään pahaa, Annika. Et sä niin tyhmä oo. No, en mä tyhmä oo, mutta oon mä hauska. Kun Emmi menee laittamaan kisatallihevosia tarhaan, niin vie kaikki kisahevoset vaikka tonne. Päästä kaikki kisahevoset vapaaksi, niin se saa jahata niitä. Sitten se vetää sulle raket. Ei oikeesti, Emmi on niin kamala suuttuu. En voi mitään. Miksi meillä on näin outo tallin omistaja? No niin, sitten kaikki vaan vapaaksi. Ihan kaikki vaan vapaiksi. Lukaa tänne. Lukaa. Äkkiä se tulee. Kuka tän on tehnyt? Moona! Päästitkö sinä nämä vapaaksi? En. Ja nyt toisen tarhan kuolis jo! Toi oli ihan kamalaa. Uskon. Ketkä nyt ollut? Iida ja Moona on ollut. Menisikö sit vai Griselda? Mäkö? Mä tunnistan nää kaikki. Tää on ihan turhaa tää kisailu mullekin. No, mene tonne sit. Kuka hakee hevosen? Saaks mä? No voit sä käydä. Yes. Kenet otan? Griselda ei ole ikinä ratsastanut nallella tai koskenut tyyliin siihen edes, niin mä otan sut. Tää portti pitää laukata. Minä. Tässä on hevonen siinä. Kuka hakee Griselda? No voin hakea. Missä se? Ai! Missä se edes on? Mä tunnistan nää kaikki, aatelkaa. Kuka tää? Sun piti tunnistaa kaikki. Niin mä tunnistankin. Pastilli. Kuka tää on? Nyt mä tiedän. Tää on Uljas. Uljashan lähti eilen. Kun me kuvattiin se sarja. Niin se lähti eilen
koska ne oli toisen tallin tyhjähevosia. Niin. Eli se on Korppi. Korppi se on. Eipä oo. Häh? Kuka tästä katoo? Mitä? Te huijasitte mua. Mikä mun rangaistus on? Annika lähti, se lähetti meille lapulle ja sun pitää käydä kaatamassa kaikki mössöt ja ruuat. Tuonne lattialle. Mössöt ja ruuat lattialle. Vie samaan alle. Okei. No niin. Kaikki pitää kaataa. Ei sano, että en edes kato täällä. No mä kaadan kaikki ihan tälleen. No mä nyt sotken enkä kaada kaikkea. Mitä tässä saat tästä ne? No, mä lähden nyt. Au. Noin, ketkä vielä puuttuu? Au, miksi mä oon täällä? Ne kaikki, jotka ei oo ottanut on Jemina ja Siiri. No mä voin mennä vaikka nyt. Onks mä päättänyt? Et kai. Eli 3 vielä puuttuu. No niin kai sit. No, voin hakea hepan. Toi on aika kova. No jep, ei se tuu varmasti arvaamaan Ristoa. Aliina, voiko sä tuua sitten, Siiri, kun kukaan muu ei jaksa tulla? No kai mä sitten voin tuua sen. Yes. No niin. Tästä kentallihommia. Se on tässä. Tää on pieni. Onks tää Aleksandra? Mieti vielä. Aleksandra ihan näin lyhyt oo. No. On tässä sen verran, että mä en täällä vaikka voi. Kyllä se Sirppi pystyy ratsastaa, mutta mä en tiedä, onko se ikinä ratsastanut. Hetken, talousraportti. Tää on Risto. Kato. Yes! En saanut rangaistusta. Au! En saanut rangaistusta. Sit voitais ottaa... Kuka otetais? Milla menisikö sä? Voin mä mennä? Ota, mä otan tänne. Ouch. Hei tytöt, mä en tiedä haluuks mä osallistua, kun... En mä tiedä mitä heppoikin mä vasta aloittanut. Ei sun tarvitse, eli Milla on sit kai vika, vai onks Kristiina arvannut? En mä kai oo. No sit 2 vielä. Tässä on uusi heppo ja mä sitten kai haen Millan. Noniin. Oho. No sä ite voi autoks mä? Kyllä mä ite Kuka sä oot? Onko se Donna? Donna lähti kai jonnekin kisoihin. No ei tästä ole Donna. Risto? Ei, Risto oli äsken. Muru? Hetkinen. Ei Muru on näin lyhyt. Tää on Keira tyyli. Onks tää Keira? No katoo. Yes! Mä en saanut rangaistusta. Kristiina, sä voit nyt mennä. Otettiin Aleksandra. Tää on pieni. Onks mä ratsastanut tällä? Oot monesti. Se on sun entinen hoitoponi. Miksi sä sanoit ton? No sit mä tiedän. Tää on Aleksandra. Ups. Yes. Mä tiesin. Ota mä vielä Aleksandran. Niin. Okei. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi videossa.